Porvoolaisyritys Lamor varustaa Itämerelle tulevat EU:n öljyntorjuntatankkerit. Merenkulun turvallisuusjärjestön EMSAn hallinnoimat 5 alusta otetaan käyttöön huhtikuun alusta. Porvoossa rakennettava laitteisto asennetaan torjuntatankkereihin Kööpenhaminassa. Vielä viimeinen silaus ja sitten tämä öljyvahinkojen torjuntalaitteisto pääsee matkaan Porvoosta Kööpenhaminaan. Katsotaan vielä, että laitteisto pelaa, koneistus on kunnossa ja kokoonpano kohdallaan. Työtä tästä tilauksesta riittää 6 suuremmalle alihankkijalle. Meillä on hyvin läheiset suhteet meidän alihankkijoihin ja tässä toimitaan kyllä niin kuin ihan voisi sanoa yhtenä perheenä ja tämä toimii erittäin jouhevasti tämä meidän toimintaketju. Etäisyydet on itse asiassa toisinaan aika lyhkäisiä, että tässä on ihan meidän viereisessä hallissa toimii Magnusson ja Stur, joka tekee meille nimenomaan koneistusta. Että Porvoossa pysytään ja erityisesti tässä niin kuin itäisellä Uudellamaalla. Suuronnettomuuksissa on tärkeintä toimia mahdollisimman nopeasti. Merenkulun turvallisuusjärjestö EMSA tavoittelee 1 vuorokauden toimintavalmiutta koko Itämeren alueelle. Jos on mahdollisuus päästä mahdollisimman pikaisesti tämä öljy avomereltä keräämään, niin tällä estetään huomattavasti vaikeammat ja kalliimmat keräysorganioperaatiot sitten rannikkoseuduilla. Nyt varustetaan 5 Itämerellä liikennöivää tankkilaivaa siten, että onnettomuuden tapahduttua aluksiin lisätään onnettomuustyypin mukainen kalusto joko Porvoossa tai Kööpenhaminassa. Tässähän on semmoinen kiire meillä ollut, että me olemme jo 2 näistä 5 aluksesta valmistaneet siitä niin määrin, että pystytään tämä laitteisto sinne alukselle siirtämään ja varsinainen öljyntorjuntalaitteisto lähtee nyt Kööpenhaminaan tämän viikon lopussa ensi viikon alussa. Pietarin ja Tanskansalmien väliselle merialueelle saadaan nyt sellainen öljynkeruukapasiteetti, että se riittäisi kevyesti täysmittaisen öljytankkerin kuivaamiseen.